No se Janne Forsta, moi. Hei, ensinnäkin tosi paljon kiitoksia kaikille. Kukaan ei tykkää vanhentaa, mutta noin synttärinoitteen lukeminen kummasti piristää mielialaa. Tahto lähenee tässä jo näin, kun on 6 päivää jäljellä ja fiilikset on kyllä ihan sen mukaista. Eli kaikenlaisia tunteita tässä on ollut tässä viime aikoina. Et toisaalta tietysti on tosi innoissaan siitä, että pääsee takas kotikulmille. Varsinkin kun alkaa kaikki tällaiset viralliset asiat olemaan hoidossa, niin käyty Kelassa ja vakuutusyhtiössä ja pankissa ja ties missä. Ja tavallaan olisi ihan valmis vaan pakkaa laukun ja lähtee. Ja ymmärtähän se nyt, että niin kuin odottaa tosi paljon ja ihan pelkästään sitäkin, että pääsee puhumaan saksaa niin hassulta kuin se kuulostaakin. Plus sitten tietysti kaikki ne muut hienot jutut, mitä siellä tulee tapahtua ja mitä tulee kokea. Sitten taas toisaalta niin on se aika haikeaa jättää kaikki kaverit tänne. Etenkin kun niitä on tässä viimeisen 1,5 viikon aikana päässyt aika paljon näkemään. Et varsinkin kun on tottunut siihen, että tässä lukuvuoden aikana käy kavereiden kanssa erilaisissa tapahtumissa ja istuin olla yhdessä. Ja tänään kun tuossa päivän me lähdettiin varastosta tuo matkalaukku, niin alkoi oikeasti iskeä se todellisuus, että ollaan sitten lähdössä. Eikä sitten vietetäkään niitä tapahtumia ja muita kivaa ennen Suomen kavereiden kanssa. Mutta sitten taas voi ajatella niin, että on kyllä aika onnekas siinä suhteessa, että kun tuntuu vähän pahalta ja vaikeaa lähteä, niin tarkoittaa vain sitä, että mulla on tosi hyviä kavereita täällä. Ja tästä viikosta on tullut siihen mahtava, eli mä näen tosi paljon sukulaisia ja kavereita, ja osaan semmoisia, joita näen tosi pitkään aikaa. Eli siis odotan kyllä tosi innolla kaikkea sitä, mitä tällä viikolla tulee tapahtuu. Että ei tämä nyt suinkaan mitään itkuvääntämistä vaan tosi hieno juttu on tapahtunut tässä niin viime aikoina. Esimerkiksi hän tietää, että mulla on Saksassa oma tuutori odottamassa mua. Ja me ollaan jonkun verran sähköpostin kautta kirjoitettu, ja kyllä tosi mukavat kaverilta vaikuttaa, että en mä oltaan odottaa, että pääsin tutustua häneen sitten lähemmin. Ja mun vanhan isäntäperheen kanssa mä oon kanssa yhteyksissä, ja mikä on niin kuin hyvä, että mä pystyn puukkaan siellä nämä 2-3 ekaa yötä, ennen kuin saan kaikki käytännön asiat, se tuo Berliinin päässä hoidettua. Lisäksi sain viestiä myös Berliinin aiesekilta, eli pystyn jatkamaan mun aiesekurua siellä ja oppimaan siellä kaikennäköistä uutta ja ihmeellistä, ja sitä tuomaan opittanut Turkuun. Eli kaikesta huolimatta on kyllä tosi innossani siitä, mitä tulevan pitää, ja odotan kyllä innolla kaikkea sitä, mitä on Berliinissä tulee tapahtuu. Eli tällaisia yöllisiä miitteitä oli tällä kertaa, ja ensi kaudella sitten uudet jutut ja uudet kujet. Ei muuta kuin nähdään silloin.